Huomenta. Huomenta sinne jokaiseen mökkiin. Tai ruudun ääreen, etten sanoisi. Pitkästä aikaa vähän kuulumisia ja videoblokkauksia. Nyt kun tälle syksy alkaa ja kesähuvit on pidetty, niin ehkä näistäkin saadaan vähän aktiivisempia taas. No, ehkäpä tästä tuohon ajankohtaisiin asioihin tiedottaa. Tuossa muutama päivä sitten, viime viikolla, olisikohan ollut joku viikko sitten pyöreästi, niin vasen rintalihas venähti tuota treenissä ja penkkiähän siinä oltiin tekemässä. Ja oli muutenkin vähän paskapäivä silleen. Tuolta yksityiselämän puolelta, niin oli ajatus vähän kateissa ja ehkä lämmittelyt kautta venittelyt vähän huonot ja lopputulos on tämä. Saman tien viikko aikaisemmin tein kevyen reinin ilman kuminauhoja 7-200 ja nyt oli tarkoitus tehdä sellainen. No, jotain 3 ja 5 väliltä oli tarkoitus ottaa 210 kilolla ja ihan kivalta se tuntui siinä käsillä ja toiston kun työnsin ylös, niin siinä sit tunsin tosi kovan vihlasun vasemmassa rintalihaksessa ja ihan samassa paikkaa kuin näin varovaisesti laskettuna 6-7 kertaa aikaisemminkin, ihan exakt samassa paikassa. Mutta hieman tietysti pelästyin, että vittu nytkö sitten ratkaisi jotain, mutta ei verta ilmentynyt, eikä se nyt niin hirveän kipeäksi kuitenkaan sitten loppujen lopuksi äitynyt, vaikka kuitenkin sinä päivänä oli niin kipeä, että oli vaikea saada untakin. Eilen kävin ottamassa vähän jumppaa ensimmäisen kerran, tein selkäjumppaa ja onhan se kireä ja aika vaikeasti venyteltävissä mihinkään suuntaan, mutta kun lämpenee, niin varovaisesti sillä kyllä pystyy ainakin treenaamaan, että se on jo ihan positiivinen juttu se. Mitä noihin MM-kisoihin tulee, niin tässä vaiheessa on vielä vaikeita sanoa, mutta selvähän se on, että jos nyt tässä vaiheessa tällainen pieni pipi tuli, niin kyllä se tulee vaikuttamaan kunnon tekemiseen. Se on tuo takaraivossa ja se on myöskin tuntuvana ihan varmasti. Koko piikkausjakson ajan, jos me pystytään lähteä piikkaamaan. Tää on ehkä niinku, en mä tiedä, onko tää kropan tapa kertoa näitä asioita vai. Olisiko se vaan niinku todettava, että aikansa kutakin. Tällainen pitkä hyvä tauko voisi tehdä penkkauksesta ihan hyvää ja tulla uusilla fiiliksillä jossain vaiheessa mukaan, jos siltä tuntuu. Ja lähteä taas jahtaamaan sitä kuuluisaa jokisen graalin maljaa, mutta ei nyt vielä lyödä kirvestä kiveen ja kukata, näitä on unelmia. Eilen tuli juteltua tuossa Meijerillä Heinäsen Markuksen kanssa ja ei sieltä nyt pahemmin sympatioita tippunut, mutta kyllä kaveri ymmärsi heti, että mistä puhuttiin, kun mä sanoin, että se on ainut niin kuin silleen painava syy, minkä takia en tästä nyt sitten ihan suoranaisesti box vaihda, vaan kehorakennukseen on tosiaan se niinkin. En nyt nosta itseni minkään jalustalle, mutta mä tunnen olevani ihan vartena tätä vastustaja muille ja niin kuin tässä penkkipunnaruksessa. Ja uskon, että on ainakin jokseenkin hyvä tässä lajissa. Kehorakennuksessa en tiedä alkujankaan, että miten tuun pärjää mutta onks mulla niin kuin mitään annettavaa sille lajille silleensä. Sen näkee vasta sitten tekemällä.
lajina kuitenkin sellainen, että varmasti vielä raskaampi. Mutta uskon kuitenkin, että ei niin loukkaantumisherkkä, ainakaan niin kuin mulle näihin vanhoihin loukkaantumisiin, mitä tässä nyt on nähty ja koettu. Että tämä nyt on oikeastaan vähän tätä arpomista. Syksy tuli tosi ankea sateitten kerran. Heti rupi sataa, kun syyskuu tuli. Tossa nyt ollut, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, ollut vähän kaiken näköistä polemiikkaa tuolla yksityiselämän puolella, niin pikkasen on ollut huonosti ruoka-aikaa kotona ja vähän on ehkä paino ruvennut tyssäämään, ei ainakaan nouse. Vähän tulee alaskin tossa, mutta nousee helposti siihen samaan, missä on ollut, mutta ei nyt ainakaan nouse. Mutta jos tästä nyt saatais nyt jotain taikatemppua aikaiseksi ja päästä sinne 110 plus kiloon tossa ennen tuota vuodenvaihdetta ja kadottaisi, että onko tällaisesta vanhasta karjoturvasta enää mihinkään. Mitä noihin penkkipunnerusvoimiin nyt tulee, niin sellainen tosi hyvä perusvoimataso tuntuisi olevan. Se 210 kiloa, niin se tulee niin kuin omasta mielestä niin hyvin, että sitä voisi melkein kutsua jo räjähtäväksi penkiksi, että se vaan niin kuin sujahtaa sieltä ylös. Mutta tietysti siinä sujahtamisellakin on näitä omia riskejänsä, että sitten siinä supistusvaiheessa, kun oikeasti ruvetaan puristaa ja työntää sitä tankoa oikein kovaa, niin siinä sitten ilmeisesti vaan ei paikat kestä sitä täyttä runtua. Ehkä pitäisi niinku ottaa vähän iisemmin siinä työntövaiheessa, siinä start-vaiheessa. Nyt sai kuitenkin aika pitkään olla tolleen niinku rintaongelmista vapaa, että toi olkapäähän tuossa nyt on ollut sulle niinku kartalla jo pitkän aikaa, että en oikeasti osannut ajatellakaan, että tuo rinta nyt rupesi tuosta vittuilemaan, mutta tätä se on. Eipä tässä tätä kummosempia. Tänään pitäisi olla, eilen oli selkäjumppu tuon meijerillä ja tänään vähän pitäisi olkareeniä saada aikaiseksi ja eilen suurella kateudella kattelin noita Heinäsen olkapäitä, että jos joskus sais vähän isommat, niin pääsi selvistelemään sillekin jostain. Mutta, paljon duunia ja näin pois päin. Eihän tässä tämän kummosempia. Treenivideoita koitetaan taas saada aikaiseksi, kun sille päälle sattuu ja saadaan kuvaa. Ja tossa on ollut aika paljon puhetta Heinäsen kanssa, että vedettäisiin jonkun näköinen yhteisreeni ja kuvattaessa ja tavallaan ja sitten näin, kun Allu taas irvistelee kivusta. Mutta tää nyt on vielä puheluasteella, että sit sen sit näkee, kun se on lähinnä siitä, että saa ton ulkopuolisen kuvaajan mukaan siihen touhuun. Ja muutenkin aikataulut natsaamaan on molemmilla. No itellä ainakin on hyvin paljon kyllä niin kun sellaisia muuttuvia tekijöitä aina, että pääseekö jumpalle, se on kysymysmerkki siihen asti, kun mä astun siitä liikuntasalin ovesta sisälle. Siinä vasta voin olla varma, että tänään on treeni. Hei! Ei tässä tämän kummosempaa. Olkaa ihmiset kuulolla. Jokinen tulee pauhaamaan teille asiasta ja asian vierestä taas tässä syksyn ja talven aikana. Koitetaan saada posket pulleiksi. Ehkä ajettua vähän tuota karvotusta naamasta kiinni, ettei se ihan noin pahasti näytä rosvulta. Mutta kovasti kommentteja ja mielipiteitä asiasta ja asian vierestä teiltäkin. On mukava tehdä videoita, kun huomaa, että porukat on kiinnostuneita ja ehkä saisi vähän aihettakin keskustella tai näyttää jotain teillekin, kun vaan kysytte rohkeasti. Helppoahan tämä on. Ui vitsi, mä sanoin. Tää on iso auto kyllä, mutta vittu, tää onko traktori. Hei! Sanoisinko hyvää työpäivää teille ja alkanutta
aamua kautta viikkoa, tai itse asiassa tänään torstai, viikonloppu tulos. Katso nyt, että Allu vetää kyllä vajalla välillä. Ei tästä kummosempaa. Tää lähtee tuubiin nyt.